Morjeensta. Elää kokeile tätä kotona, jos et tiedä mitä tiedät sitten. Meillä on tuota niin siellä kulotus meneessä. Hyvin kulottaa tuo hei. Meillä on miehitystä täällä useampi. Pelto on siinä vielä jäässä ja tuossa on rajaa, niin se hyvästi tullut. Sehän on tuo tuli melko mukava. Sen kanssa pitää olla varovainen. Pallaapahan punkit nyt. Aika hyvin lähti palaamaan tuo kuloheinikko. Sopiva tuul on vielä. Punkit sopi kyytiin. Mukavasti rätissä. Haravalla pitää vähän ohjata. Mutta joo. Mepä jatketaan pitää hallitsemaan tuota tulta nyt, niin ollaanhan kuulolla ja palauttaa. Minun puolesta morjensta.